Seinäjoen Aaltokeskuksen kirjasto valmistui vuonna 1965. Katon muoto ylhäältä päin muistuttaa pystyssä olevaa avointa kirjaa. Sen lisäksi muodolla on myös käytännöllinen tarkoitus. Tilat ja niiden muodot ovat eritoten suunniteltu valjastamaan luonnon valoa ja ohjaamaan sitä hienovaraisesti. Aallon kirjastolle suoritettiin peruskorjaus vuonna 2015 ja korjauksissa kirjasto palautettiin alkuperäisten suunnitelmien mukaiseksi huonekalujen entisöintiä ja sijoittelua myöden. Kirjastosalin syvennys, jota kutsutaan montuksi, toistuu tilaratkaisuna muissakin Aallon suunnittelemissa kirjastoissa. Lukusalissa huomio kiinnittyy erityisesti mustikkalampuiksi kutsuttuihin valaisimiin. Lasten osastolla kalusteet ovat pienempiä ja tilassa rakenne on matalampi. Sisäänkäynnin vieressä sijaitsee mittava aaltolasikokoelma.